Moikka, mä oon Sara Shafak ja me haluttiin Mynttunen kanssa testata, kuinka valmis suomalainen mies on äärimmäisessä tilanteessa. Tänään otetaan selvää, onko suomalainen mies valmis pussaamaan tuntematonta naista hississä. Oletko tosissaan? Hissi on viritetty kameroille, jotta me nähdään miesten jokainen reaktio. Lähdetään tsekkaamaan, miten käy. Moi. Moi. Pussataanko? Moi. Moi. Pussataanko? Joo, kyllä mä voin. Sä oot piilokamerassa. Nostetaan vähän tasoa, jee? Ihanaa. Bye bye! Mä oon siis vitosen. Ootsä koskaan pussaillut hississä sen? Joskus. Erikoinen tilanne, mutta joo, hei, kiitos Mynttunen. Hei! Hei! Pussaileksä hississä usein? Mitä? Mitä? En. Pussataanko nyt? Se on vaan pussailua. Niin on, joo. Ei mitään hätää, sä oot piilokamerassa ja tässä sulle Mynttunen, että oot ensi kerran valmiimpi. Kiitos. Mieltä.